Hallitus sai tiistaina budjetin kasaan päivässä. Minkälaisia päätöksiä tehtiin ja saadaanko Suomen talous nyt sitten nousuun? Paikalla kokoomuksen Karolina Partanen, SDPn Joona Räsänen ja perussuomalaisten Sakari Puisto. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitokset. Minä nyt naisille ensin, ensin tuota puheenvuoron, vaan oppositiolle ensin. Eli Joona, mitä mieltä olit budjetista? No eihän siinä ihan hirveän suuria yllätyksiä ollut. hallitus jatkaa sitä linjaa, jonka se on valinnut valinnut toteutettavaksi ja ei varmaan yllätä, jos totean, että kyllähän nämä talouden tasapainotustoimet jakaantuu edelleen niin todella epäoikeudenmukaisesti. Että he, kenellä on jo valmiiksi vaikein, vaikea asema, niin he kantaa, tai kantaa kaiken taakan ja sitten me ehkä vähän hyväosaisemmat niin päästään kuin näistä talkoista. Et se, se, on minusta niin se ensimmäinen niin virhe, jonka hallitus teki, mutta tämän valinnan hallitus teki silloin jo vuosi sitten ja jatkavat samalla mallilla. No sitten ehkä toinen, niin onhan tämä niin kuin siis huolestuttava tilanne tässä kokoisissa siis meidän valtiotaloudessa, että ensi vuodellekin yli 12 miljardia velkaa, velanotto juuri tästä vuodesta ei vähene. Ja sitten kun verrataan varsinkin ehkä niihin aikaisempiin puheisiin verrattuna, niin on tämä ehkä se, siinä mielessä ihme, että jos me katsotaan edellisen hallituskauden kaksi viimeisintä vuotta, jota paljon kritisoitiin tästä velanotosta, niin itse asiassa tämä hallitus on nyt kahtena ensimmäisenä vuotena ottamassa enemmän velkaa. Mm -hmm. kuin edellinen hallitus no niin, lopussa. Se aika monen yllätys. Siinä tuli kaksi asiaa. Mä kysyn nyt ensin Karoliinalta, mä kysyn sulta, että mitä sä sanot tästä kritiikistä, minkä Joona esitti ja mitä oppositio esittää, että hallitus leikkaa nyt köyhiltä ja sairaalta ja tämä budjetti on epäreilu. Niin, tässä riihessähän me toteutetaan 4 miljardin euron osalta näitä sopeutustoimia ja kun on niin isoista sopeutuksista kyse, niin totta kai ne osuu silloin koko yhteiskuntaan. En tunnista tätä kritiikkiä, että se kohdistuisi vain vähän, vähän osaisimpiin ihmisiin ja heikommassa asemassa oleviin ihmisiin, vaan nimenomaisesti ihan laajasti koko yhteiskuntasektoriin. Sakari mä kysyn toisesta Joonan kritiikistä sinulta. Eli tosiaankin velkasuhde piti saada taitetuksi vuoteen 2027 mennessä. Ja nyt sitten kuitenkin otetaan 12 miljardia lisää velkaa, jota Joona tuossa kritisoi. Mitä vastaat? Siis vela, otettava velanmäärä ja alijäämähän on, on varsin huima tällä hetkellä, mutta, mutta uskon, uskon siihen, että, että velkasuhde siis otettava velan määrä, määrä suhteessa bruttokansantuotteeseen, niin on, on, hyvin mahdollista, että se saadaan kuitenkin tasapainotettua. Siis velan määrä voi sinänsä kasvaa, mutta, mutta jos PKT lähtee kasvamaan, niin kuin ilmeisemmin ensi vuonna edust, ennustetaan kasvua, vaikka siinäkin on riskinsä, niin siihen, siihen, kyllä voidaan päästä. Että tässä velassahan on, näkyy parikin iso asiaa, että toinen on korkomenot, mikä on päälle kolme miljardia euroa, ei ole enää missään nollakorkoajassa, ja sitten tämä on hyvinvointi alueiden tilanne, mikä on kyllä hyvin, hyvin vaikea sekin. Joona, no, SDP on esittänyt käytännössä kaikkien hallituksen säästöpäätösten perumista ja rakenteellisten uudistusten perumista ja samaan aikaan sitten haluatte lisää velkaa ja massiivisia veronkiristyspaketteja. niin miten tämmöisellä ohjelmalla saataisiin talous kasvua? Itse asiassa me ollaan vastustettu kaikkia näitä hallituksen säästöpäätöksiä, että monesta säästöpäätöksestä niin ollaan ihan samalla sivulla, että jos mietin niitä säästöjä, joita hallitus toteuttaa, vaikka esimerkiksi tähän hallinnon uudistamiseen, niin se on ihan perusteltua, että sieltäkin pitää säästää. Tai jos katson niitä säästöjä, mitä on tehty vaikka kehitysyhteistyö, ymmärrän hyvin, että sieltäkin pitää säästää. Tai jos katson niitä säästöjä, joita esimerkiksi ne on kohdennettu, niin ymmärrän, että sieltäkin pitää ne niin pistää. Tai jos katson vaikka niitä liikenteen määrärahoja, jotka on, no niin. joita hallitus on vähentämässä, niin ymmärrän oikein hyvin, että sieltä säästetään. Sitten eri kysymys on totta kai, missä suhteessa. Mm. Mutta väite siitä, että kaikkea vastustettaisiin, niin se ei niin kuin, pidä paikkaansa. Mutta sitten totta kai ollaan monesta asiasta niin kuin eri mieltä. Ja nyt yhden esimerkki, mikä itseäni niin kuin harmittaa, ehkä kaikista eniten näissä hallituksen, niin mikä on minusta niin kuin hallituksen ehkä typerimpiä säästöpäätöksiä, niin on esimerkiksi tämä perusterveydenhuollon hoitotakuun pidentäminen. Eli toisin niin sanoen hoitojonoja halutaan pidentää. Vaikka 90 prosenttia suomalaisista pääsee kahdessa viikossa hoitoon, hallituksen mielestä tätä aikaa voidaan pidentää kolme kuukautta. Tämä on aivan järjetöntä. Ja sitten samaan aikaan me kipataan neljässä vuodessa puoli miljardia euroa yksityiseen terveysbisnekseen, mm. millä niin kuin uusimpien tulosten mukaan ei ole mitenkäänlaisia vaikutuksia hoitojoneen niin kuin vähentämiseen. Mm. Ja minusta tämä on niin kuin aivan niin kuin järjetöntä, että jättäkää ne kelan korvaukset tuota, ne niin. panostukset sinne tekemättä ja pitäkää hoitotakuu siinä, siinä jamassa, missä se on niin ollut tähänkin mennessä. Veikkaisin, että suomalaiset kyllä kiittäisivät tällaisesta valinnasta. Karoliina, niin, Joona sanoi, että hoitojonot pidentyy. Mitä sinä vastaat? Niin, tämä Kelakorvausmallihan on vanha ja hallitus on nyt sitä uudistamassa ja uskomme siihen, että löydämme hyviä ratkaisuja siihen, että miten se lähtee sitten puremaan ja tehomaan. Tässä viime hallituskaudella säädettiin erilaisia mitoituksia ja takuita, mutta ei ollut kuitenkaan tietoa siitä, että miten se rahoitetaan tai onko meillä hoitajia tekemään niitä. Ja tässä nyt on vahvasti tätä, tätä toimeen kritisoi, mutta samaan aikaan he eivät, he eivät todella muista sitä, että, että kun nämä takuut ja mitoitukset säädettiin, niin me jouduttiin siihen tilanteeseen, että hyvinvointialueet on joutunut käyttämään näitä ostopalveluita pelkästään viime vuonna ostopalveluiden äh, kustannukset nousi hyvinvointialueella yli 200 miljoonaa euroa. Ja tämä olisi mun mielestä hyvä oppositio muistaa, että kun he teki tämmöiset ratkaisut näistä mitotuksista ja takuista, niin tosiasiassa he äh, lisäsivät valtavasti kuluja hyvinvointialueille. Mm. Niin, budjetti nojaa siihen, että sote syntyy noin miljardi euroa, niin miksi näin paljon leikataan terveydestä? No siis Sote-momenttihan on ylivoimasti isoin isoin tota, koko niin kuin julkisella sektorilla, ja itse asiassa menothan tulee kasvaa, mutta, mutta sitä niin kuin menojen kasvua hillitään, että, että tästähän siinä, siinä on kyse. Mm. En, en, en kyllä myöskään, pitä, täytyy laittaa mittasuhteisiin tämä niin kutsuttu 400 miljoonaa, hallituskaudella se on 100 miljoonaa vuosi, että kun ajatellaan, että budjetin koko on 26, jotakin miljardia, niin se on prosentin osio, että siitä on tehty melkoinen härkänen tästä yhdestä asiasta. Mutta on, on kyllä siis sitä mieltä, että mikä hyvänsä miljoonasumma on budjetissa, niin kaikkia julkisen, julkisia menoja pitää kyllä niin kuin tarkasti katsoa ja mitata niiden vaikuttavuutta. Että, että myös tässä on tarkoitus, tarkoitus kiinnittää huomiota nimenomaan siihen rahan vaikuttavuuteen jatkossa. Ja tässä, tässä hallitus toimii myös. Tähän mittaluokka ehkä hyvä todeta, että, että kun, jos katsotaan koko, siis 20, melkein 7 miljardia, mitä me sote laitetaan, niin siinä mittakaavassa totta kai yksittäinen kelakorvauksia laitettu 100 miljoonaa pieni. No niin, muuten on tämä hoitotakuukin säästö, 130 miljoonaa, mikä sieltä säästetään. Et suurin piirtein se summa, jonka te vuodessa laitatte sinne kelakorvaukseen, siis yksityiseen terveysbisnekseen, niin te leikkaatte nyt tästä hoitotakuusta. Ja tästä, kun puhutaan tästä, tästä sääntelystä, niin kaikki hyvinvointialueet ovat olleet sitä mieltä, että tästä hoitotakusta ei kannattaisi niin pistää. No musta-asiasta, mistä te olette niin pistämässä, niin hyvinvointialueet on tullut niin kuin, tukea. Mutta tästä hoitotakulleikkaamista kukaan ei ymmärrä. Ja jos nyt niin kuin, kuvaan tänne, että mikä tässä on niin kuin ongelma, niin Karolin oli siinä ihan oikeassa. Että hyvinvointialueiden näkökulmasta niin kuin keskeisin tekijä siellä kustannusten nousutaustalla taustalla esimerkiksi tänä vuonna on ollut nämä ostopalvelut, jotka on niin kuin, noussut. No tähänhän hallitus itse asetti viime syksynä asiantuntijatyöryhmän pohtimaan keinoja, millä näitä ostopalveluita voitaisiin tuota karsia ja saata hintaa ehkä tuota painettua. Työryhmä julkaisi raporttinsa helmikuussa. No, onko hallitus tehnyt jotain? Ei yhtään mitään. Siellä oli kolme suositusta, mitä pitäisi tehdä. Ensimmäinen on se, että pitäisi lainsäädännössä näitä ostopalveluvelvoitteita karsia. kannattaa sitä lämpimästi. Voisi toteuttaa. Toinen suositus oli se, että säädettäisiin Suomessa samanlainen hintakatto kuin mitä on esimerkiksi ö, Ruotsissa valmisteltu. Ei ole hallitus tehnyt senkään eteen yhtään mitään. Ja kolmas keino oli se, että eroteltaisiin lainsäädännössä tilanteet, jossa puhutaan tämmöisestä perinteisestä ulkoistuksesta, ja sitten siitä, että mikä on niin sanottu sitä vuokratyövoimaa niin kuin hankintaa. Et mä lämpimästi kannattaisin, että hallituksen kannattaisi näitä esityksiä viedä eteenpäin, mutta se täytyy sanoa, että kyllähän tässä asiassa ministerit Juuso ja Ikonen niin on ihan tumput suorana ollut. Että mitään ei ole tapahtunut. Joo, niin. Joo nyt Tarva. täytyy kyllä puolustaa ehdottomasti ministeriöiden toimintaa ja tumput ja missään nimessä olla. nimenomaan tämä hoitotakuun äh, muuttaminen ja mitoitusten muuttaminen vastaa siihen huutoon, että ostopalveluita ei tarvitsisi käyttää niin paljon. Täytyy myös muistaa se, että, että vaikka tästä, tästä hoitotakuusta luovutaan, niin se ei tarkoita sitä, että ihmiset saisivat niin myöhemmin vasta hoitoa ihan yhtä lailla... Toivotaan, että pidetään kiinni niistä hyvistä käytännöistä ja pyritään siihen, että ihmiset pääsee yhtä nopeasti hoitoon kuin nyt ovat tällä hetkellä päässeet. Mm. Sakari, mitä vastaat? Just. No, no niin, niinpä juuri. Että, siis, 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 me, meillä on erilaisia niin standardeja asetettu siis jo aikaisemmin äh, lainsäädännöllä ja niihin ei ole niin kuin, toiminnallisia rahoituksia ja edellytyksiä ja se näkyy nyt sitten toimimattomuudessa. Mm. Ja, ja, ja sitä pitää korjata tätä yhtälöä. Täytyy tätä jola, vähän tota... oppinoida, koska siis jos hoitotakuun tilanne on tällä hetkellä se, että 90 prosenttia suomalaisista saa tällä hetkellä hoitotakuus kaksi viikkoa, niin siinä ajassa pääsee hoitoon. Ja nyt te, kun te pidennätte sitä aikaa kolmeen kuukauteen, niin totta kai se niitä hoitojonoja pidentää, koska tehän viette rahat sieltä alueelta. Mutta, Eihän mutta, ne rahat sinne jää. Ja sitten kun te olette tämän Kelakorvausmallin tehnyt, niin sehän tarkoittaa sitä, että edelleen siirtymää tapahtuu julkiselta sektorilta yksityiselle sektorille työvoimamuodossa. Joo, no, ja eikö se pahenna työvoimaa? Hyvinvointialueet on kuitenkin valtavan alijäämäisiä, niin mitä STP tekisi niillä? No äsken juuri kävin läpi tätä, millä tavalla niitä ostopalveluita voitaisiin karsia tai ainakin sitä hinnan korotuspainetta voitaisiin voitais tuota pitää. Mut, ne on järkeviä. Mm. No, sitten toinen keskeinen tekijä on se, että kun itse vaikkapa kun istu siellä hyvinvointialueella, niin ollaan jo paljon hyvinvointialueen viety muutosohjelmia eteenpäin. Itsekin veri viime vuonna vaikka budjettineuvotteluita, jossa 40 miljoonalla jo tälle vuodelle tasapainotettiin meidän hyvinvointialueen taloutta. meidän itse asiassa hyvinvointialueella on niin kuin Helsingin jälkeen niin kuin pienin alijäämä tulossa per asukasta. Et kyllä niitä toimenpiteitä siellä hyvinvointialueellakin voidaan tehdä. Voidaan tehostaa toimintaa, voidaan ottaa uusia teknologioita käyttöön. Ja niin kuin tässä antaisin hyvinvointialueelle niin kuin työrauhaa. Ja siinä olisi niin kuin kaksi asiaa. Ensimmäinen on se, että tämä alijäämä kattamisvelvollisuusaika, joka on siis hyvinvointialueella on kaksi vuotta, kun kunnilla esimerkiksi on neljä vuotta. Ja mä tässä antaisin vähän liekaa sinne alueelle, koska aivan varmasti, jos alueella olisi vähän enemmän aikaa, niin he kyllä pystyisivät myös näitä tehostamistoimenpiteitä tekemään. Hyvä. Äh, mennään sitten koulutukseen. Hallitus leikkaa myös ammatillisesta koulutuksesta. Sitä piti leikata ö, 100 miljoonaa, mutta nyt se onkin sitten 120 miljoonaa. Niin minkä takia koulutuskaan ei ole nyt turvassa? Niin tärkeintä tässä on muistaa se, että, että nämä leikkaukset ei kohdistu tavallaan siihen, niihin lapsiin ja nuoriin, jotka ovat ensimmäistä koulutusta saamassa, eli täydennyskoulutukseen ja sitten niihin ihmisiin, jotka hakevat toista tai kolmatta tutkintoa. Ja minusta on tärkeää, että me turvataan se, että kaikki pääsisivät peruskoulun jälkeen opiskelemaan ja saisivat jatkokoulutuspaikan, ja sitä me erityisesti halutaan nyt sitten vahvistaa. Mm. Niin Sakari Purrahan on puhunut kovasti puheenjohtajasi äh, ammatillisen koulutuksen arvon palautuksesta, niin mitenkäs nyt sitten ammatillisesta koulutuksesta kuitenkin leikataan? No mä sanoisin sillä että, että koulutus on, on turvassa tässä budjetissa, että jos katsotaan ihan hallitusneuvotteluista lähtien, niin siellähän tehtiin lisäyksiä esimerkiksi peruskoulutuksen puolella, missä on niin akuutti no. ongelmat, että meidän täytyy saada tämä koulutusputki kuntoon ja ongelmat on siellä lähtee hyvin varhaisessa vaiheessa liikkeelle. Sitten tehdään hyvin merkittäviä äh, lisäyksiä ja siis halutaan myös lisätä korkeakoulutettujen määrää jo, pitäen kiinni laadusta, ja sitten tulee siis aivan niin kuin maailman mittakaavassa, niin kuin, voi sanoa, että todella niin kuin kärkiinvestoinnit tutkimus- ja kehityspuolelle, mikä heijastuu siis väistämättäkin sieltä myös koulutussektorille. Okei, sitten siellä on tiettyjä säästöjä, missä on ammatillista koulutusta mukana. Siinä ei kosketa kuitenkaan näihin ensimmäisen ammatillisen tutkinnon tekeviin nuoriin vaan näihin niin kuin toiseen tutkintoon. Mm. Että ammatillisessa koulutuksessa siellä on se ongelma, että, sieltä, että Siinä on tietty semmoinen niin kehä ikään kuin, että, että monet nuoret niin kuin siirtyy koulutuksesta toiseen, kun olisi hyvä kuitenkin että tiivistää sitä ja panostaa siihen laatuun ja pääsi siirtyy työelämään. Tämä, tämä on se keskeinen, että jos katsotaan näitä niin kuin koulutusleikkauksia ja sitten koulutukseen tuotuja panoksia, niin koulutus on mun mielestä ihan... ihan tota ja, ja tärkein asiassa. on ehkä se myös, että me sitä oppimisen tukea siellä niin kouluputkin alkupäässä uudistetaan ja se sitten vahvistaa myös niitä lasten taitoja ja valmiuksia mennä eteenpäin ja hakea sitä jatko-opiskelupaikkaa. Joo, ja tähän tulee lisäpanostus mm -hmm. myös tässä, tässä riihessä. Jotta Joo. ei kuulosta ihan vaan sieltä, että kaikkea tässä arvosteltaisiin, niin esimerkiksi nämä peruskoulutehtävät, panostukset, joita hallitus tekee, niin ne on erittäin, erittäin tuota, järkeviä, ja siitä kyllä iso kiitos. Niin. Kiitos hallitukselle. Miten se, se leikkaisi Toisen, toisen asteen koulutuksesta leikkaaminen. Tässähän Anteeksi, että sanon näin, mutta tämähän on hyvä esimerkki siitä, että mitä tapahtuu, kun tämmöinen neljä hengen seuraa kokoontuu Excelin kanssa katsomaan, että mistä voitaisiin säästää. Ja nythän tämä hallituksen idea, että säästetään se 120 miljoonaa ja kohdennetaan se säästynyt näilleketkä näille, opiskelisivat jo toista tutkintoa siellä ammatillisessa koulutuksessa. Mm -hmm. Mutta valitettavasti, kun tilanne on se, että ei ole erikseen luokkahuoneita, jossa meillä on ne ihmiset, jotka opiskelevat jo toista tutkintoa. Ei ole erikseen opettajia, jotka opettaa, vaan heitä joilla on jo aikaisemmin esimerkiksi tutkinto, vaan on ihan samoilla kursseilla. Ja sen takia tähän tulee johtamaan siihen, että mikäli tämä halutaan todella säästösumma saada aikaiseksi, niin tosiasiallisesti puhutaan yli tuhannen opettajan virasta, jotka siellä on sitten liipasimella. Ja tämän on kaikki asiantuntijatkin jo tässä kertonut, että näinhän tästä tulee käymään. Ja sen takia ihmettelen, että tähän piti mennä. Että jos nyt sitten ajatellaan, että jos tämä 120 miljoonaa pitäisi jostain niin säästää, että voi sanoa, että kun säästökohteitakin pitää etsiä, niin siinä etsi, takia me ollaan esimerkiksi esitetty sitä, että me oltaisiin esimerkiksi valmiita tekemään niitä säästöjä muualla ja otan nyt vaikka yhden esimerkin niistä säästöistä, mitä me ollaan kannatettu, että esimerkiksi jos me nyt tehtäisiin Tuota, toimenpide, jossa me vaikka rajattaisiin niin sitä kotihoidon tuen aikaa, mitä kaikki asiantuntijat on myös kannattanut. Se on semmoinen 100 miljoonaa voitaisiin sieltä helposti, helposti niin kuin nipistää. Ei tarvitsisi mennä siihen ammatillisen koulutuksen säästöihin, mikä johtaa siihen, että meillä entisestään on vähemmän esimerkiksi lähiopetusta tarjolla, joka käsittääkseni on se syy, minkä takia myös purraa ainakin ennen vaaleja on kannattanut tätä ammatillisen koulutuksen niin kuin sinne tehtäviä panostuksia. Ja tämä on harmi, että tämä ei uudistettu silloin viime hallituskaudella, kun perhevapaa-uudistusta tehtiin. Se olisi pystytty siinä yhteydessä tekemään. Mutta on myös tullut alueelta sitä tietoa, että meillä on koulutusaloja, paikkoja ja niin kuin ammattikouluja missä tietyille aloille ei ole tarpeeksi opiskelijoita hakemassa, nyt myös tässä tilanteessa on tar tärkeää tarkastella se, että onko meillä semmoisia oppilaitoksia, semmoisia opiskelualoja, minne ei hae opiskelijoita ollenkaan, ja, tai hyvin vähäisesti, ja sitten myös uudistaa sitä kautta ammatillista opiskelua. Mm. Kyllä, tota, äh, niin. Kokous on luvannut tälle vuodelle 60 000 uutta työllistä, mutta nyt todellisuudessa ollaan 40 000 työllistä minuksella. Niin Sakari, sinä voit vastata, että miten nyt sitten näin? Piti no, parantua työllisyys. Siis tässä on hyvin vaikea suhdanne, että se, se heijastuu tähän, mutta siis kasvuohjelma myös julkisen talouden kannalta, niin se nojaa hyvin vahvasti työllisyyteen, että, että tässä, tässä pitää onnistua, että nyt, nyt lähdetään ikään kuin takamatkalta tässä ja, ja pitää saada työllisyystoimet tehtyä ja, ja välttämättäkin se kasvu, mikä sitten näkyy työllisyyteen, että, mm. että kyllä niin kuin koko julkisen talouden ja voisi sanoa niin kasvu ja hyvinvoinnin nojaa kuitenkin siihen, että työllisyysastetta täytyy saada parannettua. Niin, kaksi miljardia on työllisyyden parantamisen varassa, mutta nyt työllisyys heikkenee, niin miksi näin? Niin, Vema on laskenut, että tänä vuonna ja viime vuonna tehdyt toimet niin pitkällä aikavälillä nostaa työllisyyttä 80 000 työllisellä. Se on tietenkin ihan talouden perusoppea, että kun talous taantuu ja ei ole kasvua, niin silloin myöskään nämä toimet ei välttämättä pure toivotulla tavalla ja niin kuin tässä todettiin, niin nyt on kuitenkin hyviä merkkejä siitä, että talous lähtee kasvuun ja on tullut eri pankeilta ja, ja, ja muista elimistä sitä viestiä, että esimerkiksi rakennusala on lähtenyt hieman kasvuun ja asuntokauppa taas käy ja, ja me tietenkin uskomme vahvasti siihen, että nämä tehdyt toimet alkaa nyt sitten puremaan. Mm. Mitä SDP kohentaisi työllisyyttä? No tämän, ensin ehkä tässä työllisyystilanteessa se on selvää, että kyllähän aina nämä suhdanteet vaikuttaa, että sitähän ei kukaan kiistä, mutta se mikä on ehkä huomioarvoista, niin kyllähän meillä tässä koko euroalueella... On ollut ihan sama suhdanne. Mutta se mikä on huomioarvoista, niin Suomessa todella työttömyys on noussut toiseksi koviten koko Euroopassa. Siis toiseksi koviten. Nyt ollaan työttömyydessä ne niin Eurooppa kolmanneksi korkein. Et kyllähän tässä tämä niinku osoittaa sen, että vaikka suhdanne on heikko, niin me ollaan tehty myös Suomessa sit sellaisia virheitä. Mitä muualla ei ole tehty. Ja yksi keskeinen virhe, mikä liittyy nimenomaan siihen tämän vuoden tota, erittäin niin kuin murheelliseen tulokseen, niin kyllähän se on se, että tämä rakennusalan alho, joka siis jo silloin 23 alkoi, niin kyllähän tätä on nyt odoteltu, vaan että ehkäpä se niin kuin pois menee ja ei ole tehty aktiivisia toimenpiteitä, ja tämä totta kai näkyy siinä, että esimerkiksi rakennusliikkeiden konkurssit on lisääntynyt tässä niin kuin jatkuvasti, mutta se, että ehkä mitä pitäisi tehdä, niin se, missä annan kiitosta hallitukselle, ja missä toivon, että sitä olisi järkevää ehkä tuossa eduskuntakäsittelyssä syksyllä sitten hieman vielä parantaa, niin on esimerkiksi tämä investointikannuste, joka nyt hallitus tuo, tuo tuota, vauhdittamaan näitä, näitä uusia puhtaa teknologian niin investointeja. Siinä on yksi semmoinen hyvä, hyvä keino, mitä niin todella toivoa, että se saadaan, saadaan nyt tuota eteenpäin, mutta sitten Toiset asiat, mitkä liittyy enemmänkin tähän ää, niin kuin pidemmällä aikavälillä, niin se on selvää, että meillähän että, niin kysymys kuuluu, että onko meillä osaavaa työvoimaa jatkossa. Ja siinä nimenomaan tämä työperäinen maahanmuutto se keskeinen keino. Siinä hallituksen rekordi nyt ei ole ehkä kovin rohkaiseva. Ja toiset kaksi muuta ryhmää, josta toivoiset että Suomessa sitä työllisyyteen nostoa saataisiin aikaiseksi, kun katsoo muihin maihin, niin on tämä ikääntyneiden segmentti. Siinä esimerkiksi Ruotsi on huomattavasti meitä edellä, sinne pitäisi kannusteita lisätä. Ja sitten kolmas ehkä sellainen äh, porukka, josta vähän, vähemmän puhutaan, jossa on itse asiassa kaikista pahimmat kannustiloukot, niin se liittyy ylivelkaantuneisiin. Meillä on yli 100 000 ihmistä, ketkä on yli viisi vuotta ollut ulos Tossa. Jos me tehtäisiin sellainen uudistus, mitä muissa maissa on tehty, että lyhennettäisiin sellaisia tulosottoaikoja, niin kannusteet näille ihmisille ottaa työtä vastaan kasvaisivat niin kuin radikaalisti. Ja tällaisia toivoisin, että voitaisiin viedä eteenpäin. Tähän täh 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 on oikeastaan mm. pakko tarttua tähän ikääntyneiden mm -hmm. työllistymiseen. Siis mä jaan tämän sama huolen ja sehän on ihan niin kuin tilastoissakin, että, että Suomessa verrattuna muihin pohjoismaihin, niin jos noin 55-vuotias ja siitä ylöspäin, niin jos jää työttömäksi varsinkin, pitkäaikaistyöttömyyksen, niin sieltä on huomattavan vaikea tulla takaisin. Siihen liittyy erilaisia kannustinongelmia myös, mutta, mutta siinä on myös jotain niin pielessä ihan meidän niin kuin työkulttuurissa ja työmarkkinoilla, että syystä tai toisesta niin näitä henkilöitä aliarvostetaan, vaikka heillä on niin kuin kokemuksia ja kontakteja ja osaamista ja vaikka mitä. Että, että tässähän on itse asiassa entinen esimieheni Jari Lindström selvitysmiehenä tekemässä näitä, että si siinä on kyllä niinku tarpeellinen toimi. En, en allekirjoita tätä maahanmuuttopoliittista väitettä, mun mielestä sitä se sekoitetaan aivan, aivan tarkoituksella, että siis hallitus kiristää tätä niinku turvapaikkapolitiikkaa, teki näitä rajapäätöksiä, kiitos muuten SDPlle siitä, se meni aika, aika niukasti läpi, välttämätön uudistus, mutta työperäisen maahanmuutto on siis silloin, kun se on oikeasti työllistyvää, julkiselle taloudelle kannattavaa, niin siinä hallituksella on itse asiassa aika, aika pitkäkin listaa merkittäviä toimia, ihan lupaprosessista lähtien kohdemaa, esimerkiksi Vietnam, India, mm -hmm. Intia, johon lähdetään Brasilia. talousvaliokunnan, Brasilia, ja mm -hmm. lähdetään Intia sunnuntaina itse asiassa talousvaliokunnan kanssa, että, että mun tätä niinku sekoitetaan jopa ihan, ihan niin, kokoomus nosti Alvin Euroopan kärkikastiin nyt ja vuodenvaihteessa se vielä nousee, muun muassa kun lääkkeiden alvia korotetaan, niin miksi tämmöistä politiikkaa tehdään? Niin, minä olen ymmärtänyt, että aika laajasti kaikki puolueet eduskunnassa on kannattanut alvin nostoa ja sitä on myös kannattanut talouden asiantuntijat. Meillä on ehkä ollut vähän erilaista näkemystä siitä, että mihin ajankohtaan se olisi pitänyt tehdä nyt vai vuoden alusta ja onko se puolitoista niinku prosenttia vai prosentin. Mutta tämä on minun mielestäni hyvin laajasti kannatettu talouden toimii. Pakko sanoa tähän vielä, mitä Räsänen tästä rakennusteollisuudesta puhuu, niin rakennusteollisuushan on Suomen toiseksi suurin teollisuuden ala ja, ja tietenkin sen niin kuin, suhdanne vaikuttaa. Hieman olen kaivannut konkretiaa tähän demareitten puheisiin He kovasti kaipaavat tämmöistä velkavetosta rakennusvivuttamista ja, ja en oikein ymmärrä, että mihin se niin kuin, tehoaisi. Tämä hallitus on kuitenkin päättänyt neljän neljä miljardin investoinnit ää, maarakennukseen, eli teihin ja, ja ratoihin ja niin edespäin. Me ollaan tuettu ARA-rakentamista nyt voimakkaasti 24 2025 niin en ihan niin kuin, täysin ymmärrä, että mihin, mihin tämä niin kuin, heidän velkavetoinen rakentamispuoliste no, menisi. No annetaan niin, mutta, niin, mutta sille tiiviisti. Niin, mutta täytyy tässä sanoa, että nyt ei tarvitse edes katsoa, mitä mm -hmm. uh, SDP sitten Se on omia, omia keinoja, vaan niin voin ihan suoraan <klippi> myöntää, että ollaan esitetty kuuleessa ihan niitä toimenpiteitä, joita edellisen kerran, kun tämmöinen kriisi oli, niin vei eteenpäin muuan asuntoministeri, jonka nimi oli Jan Vapaavuori. Oli porvarihallitus, teki silloin fiksua politiikkaa, tasotti silloin nimenomaan rakennusteollisuuden tota, alhoa ja sillä pelastettiin 50 000 työpaikkaa. 50 000 työpaikkaa silloin. Me ollaan esitetty niitä ihan samoja keinoja. Ja kas kummaa, silloin vielä oli semmoisia järkiporvareita, jotka näitä veivät eteenpäin, mutta nyt on ollut vähän toinen ääni kellossa. Mm. Onko näillä hallituksen leikkauksilla, joita nyt ollaan päätetty, niin onko niillä taloutta, taloutta heikentäviä vaikutuksia, kun tämmöistäkin ovat, ovat nuo taloustieteilijät arvioineet? No, siis kyllä. kyllä että, että se, Kyllähän, kun tehdään säästöjä, niin silloin on supistavaa vaikutusta, mutta toisaalta niitä säästöjä on pakko tehdä, koska me ei voida olla siinä velkaelvytysmoodissa. se, lyhyt vastaus, että puhutaan niin kutsutusta finanssipoliittisesta kertoimesta, että, että kyllä, kyllä niitä on, on myös, mutta, mutta sen takia täytyy katsoa just niin vaikuttavia toimia ja arvioida, että, että, että missä määrin niitä tehdään, että ei, jos niin pelkkään säästämiseen lähdetään, niin kyllähän me pystyttäisiin vaikka säästämään niitä me hengiltä, <laughs> että, että, että bruttokansantuotteen jo ihan määritelmässä, niin siellähän on se niin julkinen julkiset menot jo sellaisenaan, että kun julkisia menoja lisätään, niin se näkyy suoraan pkt mutta totta kai niin talouden pitää olla järkevää ja julkisia menoja pitää priorisoida. Niin, ja nämä uudistuksethan olisi pitänyt aloittaa jo viimeistään viime hallituskaudella, ja valitettavasti mitään rakenteellisia uudistuksia ei lähdetty tekemään ajassa, jossa talous kasvoi, ja nyt kuitenkin sitten asiantuntijat on ollut sitä mieltä, että vaikka talous on tässä tilanteessa, niin meidän on pakko toimia. Viimeiset 15 vuotta Suomessa talous ei ole kasvanut ja samaan aikaan me ollaan otettu 100 miljardia velkaa ja lisäksi sitten korkomedot on noussut alle miljardista yli 3 miljardiin, Pakko on toimia. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Niin minusta tässä on ehkä hyvä ö, niin kuin tiedostaa todella se tilanne, että kun me 15 vuotta ollaan nyt oltu sellaisessa kehityksessä, missä meillä kasvu on todella anemista ja samalla meillä julkiset menot on noussut nopeampaa kuin meillä tulot on tässä myöden, niin minusta on niin kuin selvää, että kyllä silloin niin tasapainotustoimenpiteet tarvitaan. Ja sitten jos ajatellaan tätä finanssipoliittista ajotusta, että ajoittuuko ne niin suhdanteen, niin miksi näkö, suhdanteen, näkö, suhdanteen näkökulmasta järkevästi, niin, niin minusta on ihan selvää, että ensi vuodelle, kun ennustetaan kuitenkin itse asiassa koko tämän kehyskauden niin parhainta kasvua, niin myös näitä tasapainotustoimenpiteitä tehdään. Että minusta siinä niin kuin hallituksen logiikka on ihan oikein, että kyllä tässä tasapainotustoimia tarvitaan. No se, mitä viime kaudella on tehty tai jätetty tekemättä, niin en ole varmaan paras ihminen sitä arvioimaan, mutta on niin selvä, että jo tässä 15 vuoden aikana, niin se on niin kaikkien meidän yhteinen ongelma. Että Voi sä arvioida, ollaan, kun sä et ollut viime kaudella siellä, ollaan, niin sä voit arvioida vähän niin kuin ulkopuolella, ehkä sanoisin sen että, näin, että, että virheen, kun ei että, tehnyt, tehnyt tässä jos lainaisin Ruotsin entistä tuota, valtiovarainministeriä, joka, joka tuota, muuten oli sosiaalidemokraatti, niin sanoi aikoinaan, että tällaiset niin kuin, välttämättömät ö, uudistukset tai ylipäätänsä niin toimenpiteet, niin on, on tuota, monesti niin kuin poliittisesti liian aikaisia ennen kuin niistä tulee niin kuin taloudellisesti liian myöhäisiä. Ja näinhän tässä välillä politiikassa vaan tuppaa käymään, koska se on semmoinen ehkä ihan kritiikki, mikä meidän kaikkien kannattaa ottaa niin kuin huomioon. Ja sen takia minusta on oikein, että taloutta pyritään tasapainottamaan, mutta se missä on sitten eri mieltä ö, kollegoiden kanssa, niin on se, että mitkä ne valinnat on. Hyvä. Haluaisitko vielä sanoa? Joo, mä haluan vielä sen sanoa, että tämä budjettiriihi mun mielestä myös osoitti sen suomalaisille ja yrittäjille, että tämä hallitus pystyy tekemään päätöksiä ja, ja panemaan toimeen niitä ratkaisuja, mitä ollaan tehty. Että kaukana on ne päivät, kun oltiin 90 päivää neuvottelemassa budjettiriiheen ja tultiin ulos sille, että jaettiin miljardi euroa lisärahaa kansalaisille. No niin, ja nyt meni päivässä. Kiitos oikein paljon teille. Pääsette takaisin sinne eduskuntaan viipeltämään. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!